Sit mennään. Nyt rullaa nauhoitus. Hei, tulee kamera vai niinku näyttöä? Näyttö on parempi. Kevät on mennyt tuloksellisesti huonosti, eli kilpailullinen tulos on ollut vähän huonompaa viime vuoteen verrattuna. Muuten hyvin, ei ole pelin ulkopuolella ei mitään kummallista, se on niinku ollut elämä ollut stabiilia, Fortnite pelaamista ja mukavaa, ei vaan tullut niin hyvä tulosta. Merkittäviä muutoksia, se vähän riippuu mitä määrittelee minkä laskee harjoitteluun ja mikä on muutosta, mutta tietenkin kun ei tule niin hyvää tulosta, niin on kaikenlaista kokeiltu, pitää muuttaa jotain silloin pelissä ja olen aika paljonkin asioita mielestäni muuttanut ehkä pieniä, yleisesti hakenut ehkä optimaalisempaa pelityyliä, lähtenyt muuttaa ylipäätään pelityyliä, mihin keskittyy treenatessa. Pelin tyyli on muuttunut niin paljon tässä tämän vuoden aikana, että ei ole voinut mennä sillä vanhalla tyylillä, mitä treenasi vuosia tai vähän paljon vuoden, niin on pitänyt muuttaa kokonaan pelityyliä ja on tässä paljon tullut kokeiltu kaikkea. Se tehokkuus tässä muutoksessa niin on toiminut, mutta jossain määrin se on niin hidasta aina se muutos, kun puhutaan nyt puhutaan varsinkin mekaanisesta puolesta, että Fortnite on ollut paljon mekaanisempi lähiaikoina, se on ollut mulla aina heikkous, niin heikkoutta on hyvin vaikea lähteä kehittämään silleen nopeasti, että se on ollut hyvin hidasta kehitystä, siis huomattavaa, mutta silti hidasta, että voisi sanoa, että on tapahtunut edistystä, mutta se ei ole ehkä ollut vielä niin merkittävä, että päästäisiin huipulle. Et hitaasti ehkä tulee sieltä. Epic toimii vähän ehkä oudosti, että Epichän ei kommunikoi tällä hetkellä juuri mitään pelaajille, eikä ole mitään takeet sitä, että Epic ylipäätään kuuntelee pelaajia. Et se on molemmin puolin kommunikaatio on aika lailla katkossa kokonaan. Et Epic vähän jotenkin pitää peliä niin uniikkina ja kohteleekin meitä pelaajia jotenkin uniikilla tavalla, että ei sen patch noteja ole vieläkään pelistä, me ei tiedetä koskaan mikä muuttuu, milloin muuttuu, että se pitää mennä itse pelaamaan peliä suunnilleen mutulla sanoa, että tämä on muuttunut. Et siinä on paljon puutteita ja Epic toimii pelaajia vastaan hyvin suuresti. Nyttenkin tuli Solo FNCS on ensi FNCS ja käytännössä Twitteriä lähtee katsomaan Fortnite Twitteriä, niin ei sitä Solo FNCS kukaan oikein halunnut. Et jotenkin Epic vaan tekee mitä haluaa ja pelaajat tulee mukana. That's it, vähän surullista. Fortnite toi kilpailullinen skene sieltä nyt paljon draamaa kautta tämmöstä spektaakkelia, niin kyllähän toi Fortnite säännöt on aika heikot tai huonot, siellä on paljon asioita jätetty huomiotta, en tiedä onko tarkoituksella ja on hyvin paljon harmaita alueita, jos nyt Fortnite halutaan, kun on eSport-pelit, kun on kilpailullinen peli, niin kyllä se on pakko jossain kohtaa muuttaa se säännöt selkeämmiksi, selviksi, että pelaat itsekin tietää mitä ne saa tehdä, missä menee se sääntöjen rikkomisen välillä, kun on tullut Epic on kyseenalaisesti rankaisut pelaajia ja joitakin taas ei rankaista, aika pitäisi rankaista ja se on vähän semmoista sekamelskaa valitettavasti. Jos puhutaan ihan puhtaasti kilpailuista mielestä Fortnitessa, niin ei ole mielestäni kehittynyt juuri yhtään, jos ajatellaan takaisin vaikka mihin verrataan, vaikka 2018 syksyyn tai kesään, niin siitä ei ole sinänsä ollut kehitystä juuri yhtään, Epic vieläkin hakee formaatteja, pelaajat tyytyväisiä formaatteihin ylipäätään tunnusten rakenteeseen ja pisteformaatteihin, niissä vieläkin hakemista Epicille, Epic ei niissä kuuntele pelaajia. Ja yleisesti, jos puhutaan vaikka jostain serverin kestävyydestä tai lagista, niin sekin on yhtä lailla iso ongelma kuin alussakin käytännössä, että hyvin vähän tapahtunut kilpailullista kehitys mun mielestä. Et tietenkin kasuaalille varmaan peli on kehittynyt ja onhan nyttenkin Twitchissä katselu on lisääntynyt, varmaan kasuaali pelaajan mielenkiintoa pidetään yllä, mutta kilpailullinen puoli ehkä vähän ei ole niin kehittynyt.
mä haluaisin oikeesti, että Fortnite lähtisi niinku kunnon eSport suuntaan ja mun mielestä tää saavutetaan silleen, että Fortnite järjestäisi niinku pidempiä liigatyyppisiä tavallaan tiimipelimuodossa olevia liigaturnauksia, että olisi niinku, puhutaan jopa 2 kuukauden niinku liigoista, joku squad-pelimuoto, trio-pelimuoto, jossa olisi tärkeää niinku, johdonmukaisuus. Kun tällä hetkellä, vaikka on ollut niinku FNCS niinku, tavallaan voisi sanoa kuukauden liigoja, niin on ollut kuitenkin semmoista, että se on aina viikoittaista, että sun pitää sillä viikolla niinku pop-offaa, sun pitää sellaisella viikolla niinku iso suoritustieto, että siitä millään mulla ei väliä. Et jotenkin pitäisi saada pois se niinku, tavallaan pop-offaamisen merkitys tai ison menestyksen merkitys, vaan se pitäisi siirtää fokus niinku siihen johdonmukaisen pelaamiseen. Sillä saisi niinku enemmän, sanotaan, että tällaista niinku storylineja voisi niinku katsojille enemmän seurattavaa, niinku katsoa miten hommat kehittyy niinku pitkällä aikavälillä ja tämmöstä niinku haluaisin nähdä, että olisi niinku täys fokus tiimipelimuodossa ja johdonmukaisesti niinku pelaamisessa tavallaan. Loppuvuoteen ihan hyvillä mielin, vaikka siis ei nyt tullut tulosta ja en tiedä, ehkä vähän tyhmä olettaa, että tulisikin mitään ihan massiivista tulosta loppuvuonna, niin silti lähden ihan mielenkiinnolla niin katsoa, mitä tää loppuvuosi sisältää. Tästä kuitenkin tavallaan epikki epäsuosasti vihjailu, että voisi tulla jotain niin isompaakin loppuvuotena. Tää on ollut aika hiljainen vuosi tähän mennessä, niin ihan innolla haluan nähdä, mitä sieltä tulee. Ja ei mulla siinä ole mitään suurimpia negatiivisia ajatuksia, että kaikki se negatiivinen ajatus mitä on, niin se on ollut semmoista, mikä on ollut taustalla mä oon aina kun pelannut Fortnite. Ei se mikään on muuttu, ihan innokkaasti vielä pelailu. Jaa, voin mä jotain lähiaikoina tukkoitettua soijatuotteita, niin voin mä jotain sen tyyppistä. Näiden näkyminen ei lähde, että todennäköisempää, että lopetan Fortniten pelaamisen, kun että nää lähtis. Okei. Sitten vielä... Joo, kiitoksia, jos on ollut mukana meikäläisen uralla. Arvostan sitä, jos on jaksanut seurailla meikäläistä nyt varsinkin alameen aikana. Kiitoksia vaan kaikille, jaksaa katsoa ja keskustella tai ylipäätään laittaa jotain viestiä, että olisi Twitch tai YouTube tai IG tai mitä olikaan, niin olen ihan lueskellut ja katsellut ihan mielenkiinnolla ja kiittänyt. Jes, pojatukalla.